Heipä hei arvoisa videon katsoja. Uutisia. Mullehan tuli nyt se uusi Lenovo 15,6 tuumainen Ryzen 7 prosessorilla varustettu ThinkPad E15 Gen 2. Ja tota, mähän sillä mun ensimmäisellä videolla kovasti kehuin sitä ylitse kaiken. Ja myöskin sitä, että se pienempi malli on nyt sitten dumpattu ja uusi suhde on alkanut uuden tietokoneen kanssa. Mutta tota kai se vanha suola janottaa kuitenkin sen verran, että tota mä tein hieman muutoksia näihin kahteen koneeseen tällä hetkellä. Mulla on tämän isomman koneen sisuskalut tässä pienemmässä 14-tuumaisessa mallissa. Joka tarkoittaa sitä, että mä saan nyt tavallisen oikean oikealta tuntuvan näppäimistön äh, vähemmän painoa. Eli se on kevyempi. Ja sitä on mukavampi vaan roudata mukana kuin 15,6 tuumaista jättiläistä, mikä on ihan kiva, jos se on pöydällä lähes koko ajan, mutta mua kaikista eniten harmitti tässä uudessa mallissa se, että siinä oli ne näppäimistöt niin liukkaat, että tota, sitä oli lähes mahdoton käyttää. Se oli kuin lasin päällä olisi pitänyt näppäimiä. Ja se ei ole hyvä, tai olisi pitänyt sormia. Se ei ole hyvä juttu. Koska tota, jos kirjoittaa nopeasti, niin mä, mä haluan ainakin, että mun sormet tietää, että missä ne pysyy. Missä ne niinku, kun niihin näppäimiin painaa, niin se ei lähde siitä mihinkään liukastelemaan sitten se sormi siitä näppäimen päältä. Ja näin siinä 15-tuumaisessa nyt sitten kävi, koska siinä oli niin sanottu taustavalaistun näppäimistö niin Lenovo on mietitty se niin, että sen pitää oikeasti tulla myös sieltä näppäimen läpi sen valon. Se ei riitä, että se olisi, tulisi niinku tavallaan niinku siitä näppäimen, näppäimen reunoilta vaan se valo, vaan sen pitää tulla niinku ikään kuin läpi. Ja siksi ne on päätyneet sellaiseen näppäinratkaisuun, mikä siinä sitten taas on. Ja se sitten ikävä kyllä näkyy siinä, että sitä näppäimistöä ei halua oikeastaan käyttää. Ja Thinkpadin idea on yleensä ollut se, että mä vaan käytän näppäimistöä ja trackpointtia. Tota myöskin se touchpad siinä, siinä, 15 tuumasessa oli huono. Sen, sen, tota noin, sen pinta itse asiassa oli karheampi, mikä siinä 14 on, oli. Mutta se sitten taas piti ärsyttävää ääntä. Eli aina kun mä liikutan sormeen siinä, niin se, sitä kuuluu se se kuulu aina. Ja se ärsytti hyvin paljon. Ja tätä ei 14 taas ollut, mikä sitten taas siinä mallissa, niin se track pädi äh, tota, on liukkaampi. Eli se oli vähän jännä juttu sinänsä, että ne sehän 15-tuumaseen laittoi tavallaan sen, mikä olisi kuulunut sitten tähän 14-tuumaseen, koska sen näppäimistö on semmoinen karhea, niin sanottu matta, niin tota, ne no olis tavallaan niin kuin sopineet yhteen, mutta sitten taas jostain syystä ne tekikin sen näin, että tota, ää, liukas Trackpad menee siihen ei-liukkaaseen näppäimistöön ja, ja tota noin niin, ää, sitten ei-liukas tra Trackpad menee sitten taas liukkaan näppäimistön kanssa. En tiedä mikä siinä oli, miten ne on siellä ajatellut, mutta tälleen. Niin kuin ulkoisesti ja näissä tällaisissa jutuissa, niin siinä 15-tuumaisessa on mokattu totaalisesti. Ja tota, mä kysyin Lenovolta sit sitä, että no mitä jos, voiko mä tilata kokonaan siihen uuden, uuden näppäin päälliseen, että voinko mä saada niin tämän etukuoren uusiksi, missä ei olisi sitten tätä, tätä tota, tausta, taustavalojuttua ja, ja näin poispäin, että mä saisin tavallaan ne oikeat näppäimistöt siihen. Niin sieltä vastattiin, että siihen malli ei yksinkertaisesti vaan ole sellaisia edes koskaan tehty. Eli tota, mulla ei ole mahdollisuutta siihen tilata pelkästään näppäimistöä. No, sit mä rupesin miettimään, että, että kun mulla on nyt se 14 tuumainen siinä. Ja näissä periaatteessa ero vain ja ainoastaan näytön koko ja prosessori. Näissä ei tavallaan niin kuin sisuskaluissa pitäisi juuri olla eroa. Ja mä, mä, mä luotin siihen, että se emolevy, mikä siellä sisällä on siinä 15-tuumaisessa, on itse asiassa täysin sama, mikä on siinä 14 tuumassa myös. Ja mä sitten uskaltauduin avata sen 15-tuumaisen ja oho, huomasinpas, että että se todellakin on näin. Ja olin iloinen. Mä pelkäsin siinä vähän sitä, että kun siinä tulee. Ää, mitenpäs, mitenkäs päin se nyt oli? Se oli niin päin joo, että tota, kun oikealla puolelle tulee muistaakseni yksi vai kaksi porttia, että siinä on tota USB-paikkoja. Ja tota, se, missä on kaikki HDMI ja, ja virta USB-C ja nää niin ne on sitten emolevy suoraan kiinni. Mutta mä pelkäsin sitä, että jos ne olisi jotenkin jatkaneet sitä piirilevyä ihan täysin, niin kuin piirilevynä sinne, sinne oikeallekin puolelle, mikä tietenkin on isompi siinä 15 näinä mutta näin ei ollut. Vaan siellä oli yksinkertaisesti tällainen erikseen irrotettava kortti, josta sitten meni lattakaapeli siihen emolevyyn kiinni täysin sama lattakaapeli, mikä meni itse asiassa siihen sitten tota 14 tuumaseenkin. Eli siellä käyttiin täysin samoja osia. Täysin samoja osia. Kaikki, siis jopa niin kuin se lattakaapelin pituus on sama. <laughs> Mutta tota, ää, se on vaan niin kuin teipattu hyvin sit siinä 14 tuumassa. Mutta joka tapauksessa siellä oli niin kuin kaikki, kaikki silleen, niin kuin, että ne on yksi yhteen ihan kokonaan. Että ei tarvitse mitään epäillä. Ja Totta kai, kun näppäimistö on erilainen, trackpointti, äh, track paddy äh, äh, track on, on, on isompi ja näin poispäin, niin niissä voi olla jopa liittimissä ja eroja. Ja tota, mä säikähdin sitä, että miten jos näin. No eipä ollutkaan. Se muuten näytti, kun mä avasin sen 15-tuumaisen. Mä olin jo aikaisemmin 14-tuumaisen avannut jostain muusta syystä, mitä mä just nyt muista. Mutta joka tapauksessa sen, tota noin, niin... Ei niin, niin joo, aivan. Olinpas joo, koska mä olin laittanut sinne sen mun SSD. No niin, mutta kuitenkin. Niin, niin tota, se näytti siinä 15 tuumassa, että se ää, trackpadin ää, tota noin, kaapeli, lattakaapeli olisi isompi. Se liitin osa, että se olisi hieman isompi. Tai sitten saattoi olla näppäimistö, mutta jompikumpi. Mutta eipä ollut. Ne sitten oli kuitenkin ihan samoja, mutta jostain syystä mä sain sen vaan näyttämään siltä. Ja sitä mä niin vähän, että mitenköhän mä ton saan tonne noin, että olisikohan tässä kiinni jotain noita, noita, valoja, sitten taustavalojuttuja ja muita. Jos... Joo, pieni häiriö kävä, käväs tossa noin, mutta tota, jatketaan niin, että voisiko mä sitä lattakaapeli jotenkin sitten ehkä kääntää ja katsoa, että jos se menisi sillä tavalla vielä kiinni, että siinä olisi vaan ne valoosuudet sitten poissa käytöstä, mutta tota, tätä ongelmaa sitä ei ollutkaan. Että ne olikin sitten ihan täysin yhteensopivia ja näin poispäin. Sitten toinen oli, toinen oli sitten se, että tota, miten sitten kun on se taustavalo, mä löysin sitten sieltä erikseen, että sillä taustavalolle tosiaan on oma paikkansa, niin siinä, siinä tota noin, niin 14 tuumassa hänen tietenkään ole se taustavalo liitetä. Eli sillä ei ollut mitään väliä. Mä epäilen sitä sitten, kun mä laitan sen siihen 15-tuumaseen, niin se 14 tuumasen emolevy, niin mitä sen kanssa sitten käy? No se 14 tuumisen emolevy on itse asiassa, kun se on täysin identinen, siellä on paikka myös sille taustavalolle, sille taustavalot, tota noin, ää, liittimelle. Et niin, kaikki meni siinä mielessä aivan nappi. Paitsi, paitsi yksi ongelma tuli. Ja se on tässä mun 15-tuumaisessa emolevyssä. Tota, patterin tota niin, kaapeli hajos. Ja se ei johtunut siitä, että mä olisin repinyt sitä, niin kuin, mä olisin repinyt sitä kaapelia irti silleen, niin että liitin hajoaa. Ei tietenkään. Mutta se liitin on liimattu Lenovon toimesta sinne sisälle. Ja kun se on liimattu sinne, niin se tarkoittaa sit sitä, että tota noin, niin sä et saa sitä muovia, sitä liitin muovia sieltä irti. Ja tota noin, niin mä sitten yritin ottaa sitä niin, niin, hyvin kuin vaan pystyn ottamaan. Mä sain sen vähän heilumaan ja sitten se halkesi. Ja siinä emolevyssä on nyt puolet siitä muovipalasta vielä kiinni siinä liittimessä, mihin se CMOS-patteri menee. Mutta hyvä puoli on tässä nyt se, että tuo laite ei todellisuudessa sitä cmos näytä tarvitseva. Se ei valita siitä eikä mitään. Sitten kun akku menee täysin tyhjäksi, silloin se saattaa sitten alkaa sanoa siitä. Mutta sekin on äkkiä korjattu kyllä sitten. Sitten se vaan ladataan se laite ja tota noin, niin, ää, laitetaan kello oikein sinne piossi, jos, jos, se on ihan tarpeellista. Itse asiassa käyttöjärjestelmät tekee sen jo automaattisesti, että jos se et on kohillaan, niin se sitten lähettää sen sinne ja yleensä se biossi kuuntelee sitä kohtaa sitten kyllä käyttöksestä. Mutta tota noin, niin, se nyt vähän harmittaa, että sinne, sinne itse jäi, että tota, kyllä mä tuun sen jossain vaiheessa että repimään irti ja korjaa sen silleen, että mä sen patterin sinne takaisin saan, mutta tota, se ei nyt, se ei haittaa, kun se ei haittaa käyttöä millään tavalla. Sitten lämmöistä, koska tietenkin nyt on pienempi, pienempi kotelo. Ja esimerkiksi mulla on akku isompi, se oli, se oli jotain 20 milliampaa ja kai isompi, mikä tässä tuli tässä Ryzen 7 koneessa, eli tässä 15 tuumasessa Mutta se akkukin on täysin, niin saman Se on hassu juttu, siis niin kuin, fyysisesti saman Se on hassu juttu sinänsä, että kun tuossa olisi ollut niin tuumia lisää, niin sinne olisi voinut muutama kennonkin varmaan laittaa lisää akkua. Että se on Lenovo vähän hassu juttu, että ne ei hyödyntänyt. Että siellä on tosiaan kotelossa niin kuin, ton verran tyhjää tilaa. Oikeastaan sen, sen tai siitä numeronäppäimistä on tota niin verran tyhjää tilaa siinä kotelossa. Sen olisi voinut ehkä akuilla täyttää. Se ei olisi laitanut varmaan yhtään ketään. Tai laittaa joku stydimpi jäähdytys sinne tai muuta. Sitten mä tietenkin sen jäähdytyssiilen tai sen koko yksikön vaihdon, koska sekin oli vähän tehokkaampi, mikä oli siinä. siinä tota 14 tuumaisessa normaalisti, mutta ne kaikki on identtisiä niin kooltaan, niin tota, totta kai mä vaihdoin niin paljon osia kuin vaan mahdollista. Ja tota, se toimii. Siis nyt mulla kaikki toimii. Se, siinä oli tosiaan noita jänniä pisteitä tai paikkoja, just se, että onko nämä kaikki liittimet ihan identtisiä, mitä jos joku vähän eroaa ja sitten mä oon purkanut täysin turhaa kaikki. Että, tuota, se meni yllättävän hyvin, että jos emospatterit tietenkin se harmittaa, silleen, niin kuin, vaikkei sillä ole tosiaan käytön kannalta mitään, että mikään ei valita siitä. Jos päivityksetkin menee sisään ihan ok, kaikki testasin, niin että ei, sillä ei ole mitään merkitystä niin kuin oikeastaan ennen kuin se akku sitten menee kokonaan tyhjäksi, niin sit sillä, sit sillä saattaa olla merkitystä. Et sit se tekee sen valituksen, että se ei saa semmosia tallennettua tai jotain vastaavaa, mutta mitä silloin väliin. Sen voi aina, sitä voi aina vaan, se voi ohittaa niin sanotusti sen ilmoituksen, sit jos näin menee jossain vaiheessa. Se, se ei niinku oikeasti haittaa nykypäivänä koneessa mitään. Mä epäilin kyllä sitä, että koska mä, kun mä käynnistin ensimmäisen kerran sen sit siinä 14 kotelossa, niin tota, se näytti siltä, että se akku menee paljon nopeammin. Et se, se kuluu tosi äkkiä. Että jos sillä cmos patterilla olisi sen kanssa jotain tekemistä, että se tallentaa jotain patterin tietoja sinne, ja sit sitä kautta niin jotenkin se säilyisi pidempään, mutta siis ei, se oli ihan oma moka. Mulla oli sen verran tehokkaat, tehokkaat virta-asetukset siellä, että tota noin, niin... <laughs> kun mä olin asentanut siihen Windowsin, niin se Windows 11, niin, niin tota, ää, totta kai mä laitoin silloin, että täyspoveri koko ajan, että asennukset ja muut menee nopeasti, niin mä olin unohtanut sen päälle, niin totta kai se sitten syökin virtaa enemmän, kun se on koko ajan ylikellotusasemassa. Et siinähän on noin 2 gigahertsin oletuskellotaajuus, mutta se menee jopa 3,6 gigahertsiin. Että tota, se se kyllä se sitten kuluukin, että jos sitä ylikellottaa sitä Ryzen 7, niin kyllä se sitten virtaa syö, jos, jos, niin haluaa. Mutta joo, nyt se on sitten se, mä laitoin kaikki noin asetukset aika pitkälle automaatille ja toimii hyvin. Mutta joo, siis tosiaan tällaista, tällaista, mulle nyt kävi ton, ton, kanssa, että mä hypätin tosiaan sitä siinä, kun mä sen 15-tuumaisen teille esittelin ekaa kertaa, niin tota, se näppäimissä tuntui hyvältä siinä kohtaa ja mukava viileältä ja kaikkea, koska ne on tosi kevyet ne näppäimet, niin ne ei niin sinänsä kauaa lämpöä pidä itsessään. Ja ne pysyy viileänä tai viileänä ainakin äkkiä. Siinä oli se hyvä puoli oikeastaan, niin saanut hyvä puoli olikin sit siinä. Mutta tota noin, niin, joo, että jos te noita 15 tuumaa sinne otatte, niin kannattaa ottaa huomioon tuo näppäimistö. Et jos sieltä löytyy vaihtoehtona sitten se, se tota noin, ei taustavalaistu malli, niin ehdottomasti se, koska sen mukana sitten toimitetaan se mattapintainen normaali Thinkpadin näppäimistö. Et tota, totahan mä en pystynyt ottaa huomioon, osannut myös kuvitella sitä, että ne näppäimet voi erota päällisin puolin niin, niin totaalisesti toisistaan. Kyllä mä ajattelin sitä, että jos siinä on taustavalaistu näppäin, niin ei sen tarvitse sen, sen missä se kirjain näkyy, niin ei sen kohdan tarvitse olla liukas. Mutta jostain syystä Lenovo on haluttu, että sekin on liukas sitten. En tiedä syytä, mutta se on mulle lähes käyttökelvoton näppäimistö sellaisena, että se, oli, se oli suur Ja kaikista eniten, minkä takia mä lähdin tekemään tätä hommaa, niin oli syynä se, että se näppäimistö ei kelpaa. Ja kun mä halusin tehdä sen kotiin, että työpaikalle sellaisen, semmoisen offisen, missä mä en tarvi mitään ulkoisia näppäimistöjä tai mitään. Että mä haluan, että mulla on koko ajan tämä yksi laite ja se tekee kaiken mulle. Et mä en, siihen ei tarvitse liittää mitään kuin telakka vaan. Ja tota, tämähän nyt olisi romuttanut sit sen ajatuksen, koska sitä näppäimistöä oli niinku lähes mahdoton käyttää. Ja sitten kun tiesi sen, että vieressä olisi ollut näppäimistö, mikä on ihan täydellinen tähän hommaan. Mutta nyt joo, onneksi, onneksi se meni niin, että tota, no, niin, Lenovo ei ole tehnyt sille emolevylle mitään ihmeellistä, että se käyttää sitä täysin samaa mallia ää, kummassakin, kummassakin Ken 2 koneessa. Et ei mitään hätää sen suhteen se tullut. Ja tota, monellahan tätä mahdollisuutta ei ole. Tuskin niiltä löytyy sitä 14 tuumasta vierestä, jos niillä on 15 tuumainen ostettuna. tuskin on, mutta täällä nyt oli semmoinen tämmöinen chanssi, niin totta kai mä sit sitä, sitä sitten tota noin, niin hyödynsin tuossa hommassa. Mutta joo, tämmöinen update siitä. Kyllähän mä tietenkin voin näyttää sen. Joo. joo, siis tässä se nyt on. Se on 14 tuumaisen sisällä, on nyt että tota noin, niin Ryzen 7 ja 16-pikaa muistia. Sitten se mun NVMe-levy NVMe löytyy myös täältä ja myös tämän oma NVMe-levy eli tota 256x2. Ja ne on lähes yhtä nopeita keskenään. Siitä mun NVM-meestä löytyy unboxing jostain mun ne että käy sieltä etsimässä. Mutta tota, siis joo, se on täällä näin. Tämä on nyt sit siis se, tämä on nyt siis se, aha, on karvoja siinä. Tämä on nyt sit siis se 14 ja ja, ja, tota, siellä näkyy hyvin, että siellä olisi Ryzen kolmonen no, mutta ei siellä tietenkään ole, kun on seiskan sisällä. Öö, nyt mulla ei ole enää sit tietenkään sormenjälkilukijaa tässä, ihan sama. Se oli niin tyhmässä paikassa, se oli aika kaukana. Se, on, se pitäisi olla ehkä tuossa edessä. Mun mielestä se ennen oli vielä niin jossain tässä. Miksei se ole enää, koska se oli hyvässä paikassa siinä. Katsotaan, tota. mä näytän, mitä toi Vantake Vantake näyttää meille. Niin näette siitä sitten, että tota, öö, Niin kyllä se gen, gen 15, eikö gen 2, mutta E15 haluaa, sitä tätä, tätä, pitää. Että tota, kai se sitten on sellainen, mutta 14-tuumainen näyttöhän tässä on. Tai 14 jotain. Onko sekin 6 sitten? Mutta olen, olen iloinen kyllä, kyllä tuota noin, tästä että se on nyt täällä sisällä ja tämä on, tämä on, tota noin, niin pieni kevyt. <tuhu> tota, tuliko tähän vähän lisää painoa? Saatto tähän vähän painoa tulla lisää, mutta tota, koska siellä on vähän isompi akku, mutta mä en niiden akkujen kanssa, kun mä kokeilin, niin en mä huomannut mitään eroa niissä. Mut joo, nyt siellä on teho. Lämpeneekö se sitten paljon? Se lämpenee vähän enemmän, sanoinko mä siitä jo. Että kyllä se vähän enemmän lämpenee, se voi jopa johtua siitä, että se näppäimistö ei niin hyvin vuoda sitä, sitä lämpöä ulos, että se tota, imeytyy siihen näppäimeen vähän, vähän paremmin kuin siinä, siinä tota, 15 tuumaisessa mallissa, mutta ei se, ei se mitenkään polta, ei se niin kuumaksi tule. Että kyllä se lämpenee, mutta ei se, ei se sentään kuumaksi tule. Et, tota, ihan riittävä on tuuletus, on hiljainen vaikka olisi tehot täysillä, pysyy hiljaisena. Tää on, näin se pitäisi olla. Raisen 7 siellä sisällä ja joo, nelossarjaa, mitä, no joo, mutta mitä sitten. Se on kuitenkin tehokkaampi kuin se kolmonen, vaikka en mä oon kyllä niin kuin, nyt mun käytössäni hirveästi eroja huomannut. Että tota, koitetaan tehdä niitä, koitetaan tehdä niitä tota, nopeustestejä vielä ja vertailuja, mutta en mä tiedä, kyllähän toi tietenkin sen pesee. Tuohan se nyt 16 gigaa muistia. Sitäkin voi laajentaa, jos mä haluan laittaa sinne isomman kamman, niin se, se, onnistuu ja näin poispäin. En tiedä, mä oon ihan tyytyväinen tuohon. Totta kai se harmittaa se Biosin, Biosin tota, liittimen tuhoutuminen. Tai se ei ole oikeastaan tuhoutunut, se on se, se johdonpuoli on tuhoutunut. Et se on nyt siellä, se on siellä liittimessä sisällä, emolevys olevan liittimen sisällä on se muovi. Ja kun se on liimattu, niin se on ihan tosi vaikea saada sieltä irti. Mutta tota, kyllä mä sen jossain vaiheessa rupean sitten irrottelemaan, että kun löydän vaan tarpeeksi hyvät työkalut, niin eiköhän se sillä, eiköhän se sillä jossain vaiheessa irtoa. Mutta joo, ei täältä sen ihmeempää. Mä jatkan täällä töitä. Täällä todellakin olisi töitä tarjolla ja sitä nyt pitää tätä möykkyä tässä näin, niin täytyy laittaa kuntoon. Täältä